Jos susta tuntuu, että sulla on omassa asunnossa huono ilmanvaihto tai huono ilmanlaatu, niin tää video sun kannattaa katsoa. LVI-suunnittelija tutkii asiaa vähän hiilidioksiditasojen kautta. Kattokaapa, miten on komea auringon nousu. Taivas on ihan kuin tulessa. Joo, hypätäänpä videoon. Työni puolesta pääsee usein kiertämään ihmisten asunnoissa ja kaikissa niissä tuntuu olevan yhteisenä tekijänä melko huono sisäilmanlaatu. Niin nyt tehdään testi siihen liittyen. Sisäilmanlaatuahan pystytään mittaamaan monella eri tekijällä, lämpötila, hiilidioksiditaso, haihtuvat orgaaniset yhdisteet, pienhiukkaset, jne. Tällä kertaa tarkastellaan vain ja ainoastaan hiilidioksiditasoa. Ja testiympäristönä mulla on tässä meidän päämakuuhuone meillä kotona. Noin 24 kahden hengen makkari ja noin 65 kuutiometriä, eli kohtalaisen iso makuuhuoneeksi. Tässä talossa on koneellinen ilmanvaihto lämmön talteenotolla. Niin tehdään testi kahdessa eri tapauksessa. Eli pidetään ilmanvaihto normaalisti käytössä, tallennetaan hiilidioksiditasoja noin vuorokausi. Sitten seuraavaksi sammutetaan ilmanvaihto kokonaan. Ja sen tarkoitus on demonstroida tai niin kuin mallintaa sitä tilannetta, että makuuhuoneessa ei olisi ollenkaan korvausilmaventtiiliä. On sitten painovoimana ilmanvaihto, koneellinen poisto tai tällainen lämmön talteenotolla oleva ilmanvaihtojärjestelmä. Mutta se, että ei olisi korvausilmaventtiiliä ollenkaan makuuhuoneessa, niin se on oikeastaan sama tilanne kuin että sammutetaan ilmanvaihto. Ja seurataan sitten yön yli tilannetta, että miten hiilidioksiditaso kehittyy. Mittaus suoritetaan tuommoisella Trotekin datalokkaavalla mittarilla. Siihen on nyt asetettu mittausväli 15 minuutin välein. Ja se mittaa siis hiilidioksiditasoa, lämpötilaa ja suhteellista kosteutta ilmassa. Suomessa on käytössä kolmeportainen sisäilmastoluokitus, S1, S2 ja S3. S1 raja-arvo on 700 ppm, S2 900, S3 on 1200 ja yksikkö on siis ppm eli parts per million. Jos toi hiilidioksiditaso ylittää 1500 ppm, niin se on oikeastaan sellainen terveyspuolen toimenpidekynnys, eli jos arvo on yli sen, niin silloin edellytetään toimia sen ilmanlaadun parantamiseksi. Ulkoilman hiilidioksidipitoisuus on tällä hetkellä noin 420. Se nousee ilmastonmuutoksen myötä joka vuosi pikkuhiljaa aina ylöspäin, mutta tällä hetkellä arvo on noin 420. Asuinrakennuksissa sisäilmanlaatu pyrkii ajan saatossa pikkuhiljaa tasaantumaan sinne lähelle ulkoilman hiilidioksidipitoisuutta, mutta sitten kun tulee ihmisiä sisälle, niin tietysti taso alkaa nousemaan, kun hengitysilmasta tuotetaan koko ajan hiilidioksidia siihen sisäilmaan. Jatketaan sitten testijakson jälkeen tuolla tietokoneella ja sieltä nähdään ton mittarin datalokkaamat käyrät, että miten hiilidioksiditaso, ilmankosteus ja lämpötila on muuttuneet tämän testijakson aikana. Eli testi käyntiin, niin palataan sitten. No niin, testijakso on suoritettu ja käydään tulokset läpi. Tässä näkyy käyrästö, minkä tuo mittarin ohjelmisto on tallentanut. Sininen väri indikoi huoneilman suhteellista kosteutta, vihreä lämpötilaa ja punainen sitten hiilidioksiditasoa. Lukuarvot näkyy tätä vasemmalta, reunimmainen pystysarake on kosteus, sitten on lämpötila ja sitten on hiilidioksiditaso tämä oikeinpuolimmaisena. Testijakso alkoi torstai-iltana 20.15 ja nähdään silloin, että hiilidioksiditaso on ollut noin 650. Lämpötila on 18 ja huoneilman suhteellinen kosteus noin 45. Lämpötilasta sen verran, että makuuhuoneessa suositus olisi 18 astetta ja me on kanssa todettu, että se on meille kaikkein sopivin. Työketään nukkuu viileessä ja peitolla pystyy säätelemään sitten sitä kehon lämpötilaa. Meille tuntuisi toimivan näin. Tuosta nähdään, että hiilidioksiditaso yön aikana on pysynyt hyvin tasaisena, ei juurikaan eroa, jopa vähän laskenut. Ja tämä oli se alkutilanne, että ilmanvaihto oli normaalisti käytössä. Sitten seuraava päivä, mittaus oli edelleen päällä, hiilidioksiditaso pysyi hyvin tasaisena. Sitten tultiin perjantai-iltaan ja kello oli noin 21 vähän vajaa. Tuossa kohtaa laitoin
ilmanvaihtokoneen kiinni ja laitoin ilmalämpöpumpun päälle. Siitä nähdään, että sisäilman lämpötila on noussut tavoitearvoa 22 astetta, pitää aika hyvin paikkansa. Ja samalla huomaa, että sisäilman kosteus on laskenut noin 10%. Ja samalla sitten huomataan, mitä on ruvennut käymään hiilidioksiditasolle. Eli näihin suunnilleen samoihin aikoihin mentiin nukkumaan sitten, niin hiilidioksiditaso lähtee kipumaan tosi voimakkaasti. Ja piikkaa tuolla lauantai-aamuna ollen noin 1740. Eli se on yli kolminkertainen arvo tähän nähden, mitä oli silloin, kun ilmanvaihto oli päällä. Ero on ihan tolkuttoman iso. Ja sen, voin sanoa, että sen myös huomasi, kun on tottunut hyvään sisäilman laatuun, niin sen, että kun se oli yli kolminkertainen, niin kyllä sen huomasi, että ei ollut pelkästään niin kuin placebo-vaikutuksesta kyse, vaan se oli merkittävä ero. Ja sitten tässä lauantai-aamuna, kun herättiin, niin laitoin takaisin ilmanvaihtokoneen päälle, niin siitä nähdään, että hiilidioksiditaso lähti tosi voimakkaasti laskemaan. Tasottuen suunnilleen, tuo käyrä tasottuu suunnilleen samaan tasoon kuin oli normaalisti ilmanvaihtokone päällä. Niin mitähän tämä asia summattaisi? Aikana Huuko Peikko sanoi telkkarissa, että herää pahvi, nyt on tosi kyseessä. On oikeasti sellainen asia, että hiilidioksiditaso ja muutenkin huoneilman laatu vaikuttaa ihan kaikkeen olemiseen ja elämiseen. Toivottavasti tämä herätti nyt sinussa jonkinlaisia ajatuksia, että tarkastele asiaa siellä omassa tykössä siellä omassa kodissa ja ehkä asialle kannattaa tehdä jotain, jos se huoneilma tuntuu tunkkaselta ja aamulla kun herää, niin on vielä väsynyt ja päätä särkee ja näin poispäin. Tämä oli tällainen ehkä jonkunlainen demonstraatio mun puolesta, että asialle voisi tehdä jotain, jos asiat on huonosti. Mutta ei muuta, hei, tällä erää, niin palataanpa uuden videon merkeissä. Moi!